Eli kuka olet ja monettako vuotta opiskelet ja mitä? Olen Kaisa Koskinen ja opiskelen toista vuotta sisustus- ja kalustesuunnittelua. Ja minkälaista täällä Kouvolassa on ollut opiskella? Oikeastaan parempaa mitä oletti. Tämä on aika monipuolista mitä tämä koulu tarjoaa. Mahdollisuus kokeilla kaikenlaisia, vaikka ei ihan alaan liittyvää, mutta kuitenkin erilaisia. Ja oletko osallistunut paljon opiskelijatapahtumiin? Jonkin verran ainakin kaikki mitä koulun sisällä järjestetään. Että sitten on näitä kuuluisia baarikierroksia, jotka on jäänyt vähän vähemmälle. Minkälaisia opiskelijatapahtumia toivoisit olevan Kouvolassa, jos ajatellaan koko Kouvolan opiskelijoita, niin kuin korkeakouluopiskelijoita, ei pelkästään tätä muotoilua? No saisi olla koulujen välisiä tapahtumia, nyt niitä ei ole, että ei tule liiketalouden kanssa tai viestinnän kanssa oltua paljon tekemisissä. Et harvoin edes tulee koulun sisällä toisten luokkien kanssa. Et jotain ihan mitä tahansa yhteistoimintaa, jossa tulisi niinku kanssakäymistä, sitä verkostoitumista, mitä opettajat ajaa takaa.